Räikkönenhän nousee minun laskujen mukaan aika tasan 2,0 pykälää ylöspäin. Siellä mutta sitten Battoni pääsi siihen luiskahtamaan väliin ja siellä on sitten... Onko tämä Ralf? Kyllä. Ralf Schumacher, hänen kilpailunsa päättyy sitten tähän. Williamsille vähän lisää murheita, ei mennyt ihan putkeen tuo kauden avaus. Australiassa nyt sitten mahdollisesti. Nyt sitten paukahtaa Williamsilta näköjään moottori oikein kunnolla, että mennään vaahtosammuttimen kanssa sinne. Vähän saman näköinen tilanne kuin mitä kävi sitten Räikköselle. Ja Barrichello sisään. Se kun Rubens Barrichello tulee kärkipaikalta sisään. Ja kaikkien suureksi yllätykseksi ei mitään ongelmia Ferrarilla tuolla varikolla. Ja siinä taistelun tuoksinnassa Juan Pablo Montoya ajaa kilpailun nopeamman kierroksen 1.34.223. Edeltäjä vähän siteerata tässä vaiheessa, niin miten se meni? Kisa elää. Eikö se näin mennytkin? Näin se on. Paljon tapahtuu ja mikä se hauskempaa. Ja todellakin ensimmäinen moottoririkko tämän viikonlopun aikana ajamalla pitkin rataa. Että. Mutta kaikki me tiedämme, että tuosta Williamsin P84-koneesta Mario Teisen tohtorimies Bayerista sanoi, että he ottavat kyllä kilpailussa niin paljon koneesta irti, kun ovat pystyneet siihen ottamaan.